Liigakausi käynnistyy jälleen. Katsomme seuraavaksi hieman parkki- ja liikenteenohjauksellisia käytänteitä. Olkaapa hyvä ja lähdetäänpä seuraavalle. Pysäköintialueet otteluidemme aikana pysyvät aiempiin kausiin verrattuna entisellään. Suosittelen teitä, ketkä saavutte tuolta Rantakylän ja Jyväskylän tien suunnalta, käyttämään Raviradan eteläpäädyn erittäin toimivaa pysäköintialuetta ja siirtymään siitä kevyen liikenteen väyliä pitkin turvallisesti kohti Ikioma-areenan sisäänkäyntejä. P1-parkkialue on kaikkien asiakkaidemme yleisessä käytössä, mutta sieltä on varattu tietty osio VIP- ja Business Clubin asiakkaille. Sisäänkäynteihin tulee alkavalle kaudelle merkittäviä muutoksia. Jatkossa kausikortit ja ennakkoliput, niillä käydään sisään tästä Saimaa Stadiumin pääovien kautta. VIP-sisäänkäynti sekä media- ja noutoliput löytyvät käteeni osoittamalta ovelta. Suosittelen teille, että hankitte pääsyliput otteluihimme etukäteen. Lipun voit toki ostaa myös pääovilla sijaitsevalta lipunmyyntipisteeltä. Alkava kausi tuo mukanaan myös suuria muutoksia jäähallin anniskelualueisiin. Jatkossa tämä Bertta 1 katsomo sekä osa vieraspani katsomoa on K18 aluetta ja siten siellä on anniskelu mahdollista. Sisäänkäynti tähän katsomoon tapahtuu tästä pääaulan portaiden kautta. Jatkossa myös takanani näkyvät A7 ja A8 katsomot ovat anniskelukäytössä. Niiden lisäksi myös tuo kotifan kannattajapäädyn toinen puolikas otetaan anniskelukäyttöön. Kaikissa anniskelukatsomoissamme on siis jatkossa alle 18-vuotiailta oleskelu kielletty. Sisäänkäynti takanani oleviin katsomoihin tapahtuu tästä aitiokäytävän ja katsomon A7 rajalta sekä tuolta päätyravintolan kautta porraskäytävää pitkin. Alkavalle kaudelle turvallisuuskäytänteemme päivittyvät myös hallista ulosliikkumisen osalta. Toivommekin, että jatkossa ette tarpeettomasti kulkisi ottelun aikana hallista ulospäin. Tupakointikäytänteet muuttuvat myös Ikioma-areenalla alkavan kauden myötä. Jatkossa jäähallin etuosasta pääsee kätevästi Inva-oven kautta tupakointialueelle ja jäähallin toisella puolen kotikannattajapäädyn yläovesta on helppo käydä tupakointialueelle. Näin olemme päässeet käymään läpi muutoksia alkavaan kiekkokauteen. Muistattehan ystäväni, että kun olette hallissa ja hallin välittömässä läheisyydessä ottelun aikana, täällä liikkuu paljon muitakin asiakkaitamme. Noudatetaan siis saatuja ohjeita ja tehdään näistä tapahtumista turvallinen ja mukava kokemus meille kaikille.